Hyvä puoluekokousväki. Verkkouutisten haastattelussa on nyt kokoomuksen uusi puheenjohtaja ja pääministeri Alexander Stubb. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Nyt mä häiritsen tätä mukavaa puheensorinaa ja syömistä. Olette ottaneet ainakin yhden kaljan, pieni nousuhumala, niin kaikki kuulostaa paljon paremmalta. Tästä päästiinkin asiaan. Tuossa Paula Risikko heitti sinulle haasteen salissa, että huomenna aamulla 6:00 on vuorossa sote-harkat. Ja sitten toisaalta aikaisemmin sanoit, että tänä iltana pitää juhlia kunnolla. Aiotko nyt luistaa tästä Paulan sote-koulusta vai pistää vielä paremmaksi ja vetää sitä aamulla heti 6:00 lenkin tuossa Lahden maastossa? Katsotaan vähän, mikä on väsymyksen aste huomenna aamulla, mutta tänään todellakin illalla juhlitaan. Me kaikki kokoomuslaiset pidetään hauskaa ja kyllä ne sote-harkat alkaa aika nopeasti. Itsekin olen innokas lenkkeilijä ja kiinnostaa vähän tässä se, että nyt kun sinusta tulee sekä pääministeri että kokoomuksen puheenjohtaja, niin miten ihmeessä aiot ehtiä harrastaa liikuntaa sen tuntipäivässä? Miten ihmeessä olisi varaa jättää pois se tunti päivässä liikuntaa, koska siitähän saa 2 tuntia lisää energiaa jokaiseen päivään. Eli aikaa tähän löytyy? Ilman muuta. Meillä on maailman paras tiimi ja sihteeri ja kalenteri, jotka hoitaa tämän koko homman. Ja pienenä muuten anekdoottina kaikille, oli tosi jänskä aamu tänään. Mä olin 6:00, lähdin pienelle happihyppelylle ja juoksin tuosta torin ohi. Ja alas puistoon, siinä on 2 sellaista lammikkoa. Yhtäkkiä huomasin, että vasemmalta tuli joku erittäin tyylikkään näköinen juoksija. Ja sitten huomasin, että hei, mähän tunnen hänet. Hän oli eteläafrikkalainen nainen, Caster Semenya, yksi maailman parhaita 800 metrin juoksijoita. Ja olin aivan häkeltynyt ja kerroin, että vau, että olen suuri ihailija. Hän kävi erittäin kovan julkisuuskoulun läpi omasta sukupuolestaan tuossa vuonna 2009. Ja sitten mä kysyin, että mitä hän tekee täällä, kun hän on treenaamassa, kun manageri on tässä. Hän kysyi minulta, että mitä mä oon tekemässä, jos mä tällainen pikkukisa vaan. Tuossa ehdit valintasi jälkeen jo soittaa hallituspuolueiden edustajat läpi. Kerrotko vähän niistä puheluista? Ihan hyvät, lyhyet keskustelut kaikkien hallituspuolueiden kanssa, mukaan lukien SDP:n Antti Rinteen. Ja sovittiin, että jutellaan vähän pidemmän kaavan kautta vielä tänään ja sitten viimeistään huomenna. Sain myös äsken puhelun Fredrik Reinfeldtiltä, Ruotsin pääministeriltä, joka onnitteli. Minkälainen fiilis noista puheluista jäi? Onnistuvatko minihallitusneuvottelut vai eivät? Oikein hyvä fiilis. Ilman muuta onnistuu. Me olemme tehneet vastuullista politiikkaa viimeiset 3 vuotta. Kehyspäätöksistä pidetään kiinni ja löydämme hyvän ratkaisun. Minihallitusneuvotteluissa on varma siitä, että Antti Rinteellä ja sosiaalidemokraattisella puolueella on varmasti hyviä ideoita työllisyyden ja kasvun lisäämisestä. Tuossa sanoit jo aiemmin, että Janne ja Paula tulevat ilman muuta olemaan osa tiimiäsi, mutta varmasti täältäkin poistuu jonkin verran pettyneitä kannattajia. Mitä haluaisit sanoa heille? Ihan niin kuin mä tuossa äsken lavalla sanoin, niin ei kannata todellakaan olla pettynyt, koska kaikki tiimit teki ihan huikeeta työtä tämän kampanjan aikana. Jos politiikka olisi aina näin reilua, näin rehtiä ja näin siistiä, niin silloin politiikka voittaisi aina. Tällä kertaa voitti kokoomus ja Suomi. Olet sanonut, että et ole perinteinen poliitikko. Voisitko avata tätä vähän lisää? Avaa sinä. Mä yritän aina olla oma itseni ja olen ollut politiikassa mukana vain 10 vuotta. Ja mä tässä vaiheessa jo pyydän teiltä kärsivällisyyttä. Opin joka päivä jotakin uutta, innostun asioista, tuun matkalla tekemään virheitä, tuun varmasti mokaamaan, mutta toivottavasti meistä jokainen oppii niistä mokista ja sitten mennään eteenpäin. Vielä turvallisuuspolitiikasta lyhyesti. Kannatat Suomen NATO-jäsenyyttä ja olet sanonut, että haluat tehdä pääministerinä kaikkesi, että Suomi voisi hakea seuraavalla vaalikaudella NATO-jäsenyyttä. Miten aiot kääntää muiden puolueiden päät tässä asiassa? Kokoomuksen puheenjohtajan tehtävä on tukea puoluekokouksen kannanottoja. Ja me otimme jo vuonna 2006 kannan, että
meidän mielestä NATO-jäsenyys lisäisi meidän turvallisuutta ja päätöksentekomahdollisuuksia. Ja silloin se on minun tehtävä edistää tätä. Tämän hallituskauden aikana ei tietenkään lähdetä leipomaan mitään NATO-jäsenyyttä, mutta minun mielestä meidän pitää voida vuonna 2014 avoimesti keskustella myös Suomen NATO-jäsenyydestä ja turvallisuuspoliittisista ratkaisuista. Ja varmasti se tulee osittain olemaan aihe, josta keskustellaan vaikkapa matkalla seuraaviin eduskuntavaaleihin. Mutta ei NATO-päätös ole mikään junttapäätös. Siitä pitää keskustella, jos kansalaisten enemmistö on sitä mieltä, että NATOon ei mennä, ja valtiojohdon enemmistö on sitä mieltä, että NATOon ei mennä, niin silloin ei mennä, mutta meidän tehtävä ja velvollisuus on keskustella asiasta avoimesti. Eli haluat pitää yllä entistä enemmän tätä NATO-keskustelua, niinkö? Kyllä, ylläpitää NATO-keskustelua, koska mitään optiota ei ole. Joko haetaan tai sitten ei. Vielä viimeinen kysymys. En tuossa nähnyt täällä paikan päällä perhettäsi. Ovatko he täällä tai jossain kauempana? No, he ovat itse asiassa tällä hetkellä metrossa Tukholmassa matkalla One Directionin konserttiin. Olen ostaneet ne liput puoli vuotta sitten. Ja sitten lapset katsoi mua kainosti ja sanoi, että pappa, haluatko sä, että me tullaan sinne Lahteen vai voidaanko me mennä konserttiin? Ei siinä pappa muuta voinut sanoa, kun menkää nyt sinne konserttiin vaan. Hyvä, kiitoksia paljon Alexander Stubb ja onneksi olkoon vielä. Kiitos.